Valitsimme Viessmannin Tektosel-kylmähuoneet siitä syystä, että ne pystyy räätälöimään meidän tiloihin sopivaksi ja ne auttaa käytännössä siinä meidän päivittäisessä työssä, kun me saadaan helposti purettua kaikki tuotteet sinne hyllyihin ilman, että se kylmäketju katkeaa. Mun nimi on Saija Karlsson ja toimin täällä pääkaupunkiseudulla Foodora-markettien operatiivisena päällikkönä. Eli vastaan tästä operatiivisesta toiminnasta ja muun muassa mun vastuualueeseen kuuluu uusia marketteja perustaessa kylmäkalusteiden hankinta ja suunnittelu yhdessä Viessmannin kanssa. Tuoreus ja laatu on ehdottomasti meidän lupauksia asiakkaalle ja siihen liittyy myöskin tämä nopeus. Eli kun asiakas tekee tilauksen, niin alle puolessa tunnissa pyritään toimittamaan se asiakkaalle perille. Eli meidän keräjät kerää ne asiakkaan tilaukset suoraan näistä kylmähuoneista ja sitten kun ei tarvitse siinä turhaa niitä ovia aukoon, niin se käy paljon näppärämmin. Verrattuna sitten taas tämmöisiin tavallisiin kylmäkaappeihin me jouduttaisiin purkamaan se siinä huoneen lämmössä, mikä vaikuttaa siinäkin sitten sen tuotteen laatuun. Yhteistyö Viessmannin kanssa sujuu hienosti, eli aina saadaan vastaus, kun sitä kysytään. Ja asennus on sujunut Viessmannin kanssa aina loistavasti, eli he saapuvat paikalle just silloin, kun on sovittu ja heillä oli mahdollisuus toimittaa meidän toivomassa ajassa nämä kylmähuoneet. Haluamme panostaa asiakkaan palveluun ja meidän palvelulupaus onkin, että asiakas saa nopeasti sen ruokakassin kotiinsa ja siinä korostuu nimenomaan tämä kylmähuoneiden tarkoitus, eli saamme niistä nopeasti kerättyä ne tarvittavat ruokatarvikkeet.